kun tuli maasta-auto vastaan sinne tästä mun ohi. Mä oon tässä sivussa. Ai Janne, kun sit... Ei kukaan. Kuka sen nimensä? Tuliks se mun ohi joku? Meidän porukka. Niin, se voi olla joku niistä. Ne on kaikki pohjoisessa. Radio Hiljaisuus. Kiitos. Ja joku veti mun ohi. En mä tiedä, että ei kukaan nähnyt olevina. Sitten Radio Hiljaisuus. Hyvää päivää. Mulla on aika monta kysymystä herännyt tässä parin päivän aikana. Joo, niin on mullakin sulla. Mutta aloita sä. Me käydään näitä osittain sitten VP:n kanssa tuolta radioteitse, jos multa herää jotain muuta, jota mä en tiedä. Joo. No jos minä aloitan, niin tota... Te olette kuulemma kuullut jotain juttu, että se on meille probleema, että Vincentti laittaa jonkun pajan pystyyn palettoon. Se on tarkoitus, kyllä. Siis, niin, ja se on kuulemma ollut meille joku ongelma, vaikka todellisuudessa meillä ei ole mitään ongelmaa se asiakas on ollut aikaisemmin. Onko Vincentti ollut niin, että tämä on ollut pajan pystyyn pistäminen on ollut meillä, ei kun heillä joku ongelma? Selvä, kiitos. Pien eteenpäin. Näin on ilmeisesti teidän varapressan nainen antanut ymmärtää, että se olisi teille ongelma. Että se vie sen teille eteenpäin. Joo. Ja ei todellakaan ole mikään ongelma. Noniin. Sitten Selvä. No joo, siinä oli jotain ilmeisesti, oliko se Vincentti ollut johonkin demmi vähän ihastunut. Minä kysyin, että pitääkö tämä paikkansa Vincentille. Minä sanoin, että joo, että ei, että hän vaan kiussaa sitä. No, ei siitä sen. Oli pohjassa. Joo, mä en voitannut noissa asiat kiinnostaa hevon vittua. Joo, joo. No, sitten minä sanoin, että se Vincentti itsekin tietää sen, että me ei olla paletossa mitään hallitsijoita, vaan minun mielestä paletofirmat pitää yhteyttä. Meitä ei voi vasta puututa siinä vaiheessa, jos joku oikeudettomasti kävi jonkun paletoyhtiön kimppuun. Mitä tapahtuu pari tuntia myöhemmin? Vincentti menee pyytämään viikkovuokralla tai ottaa viikkomaksua ravintolalta. 5 000 viikko, että he saavat toimia paletossa. Mikä vitu homma? Ja mitä käy sen jälkeen? Siitä saa tietää poliisi. Ja teillä on ilmeisesti vasikka. Joo. Sitten varovasti. Nyt puhutaan suoraan kuule. Nyt tää on avointa maaperää. Täällä saa kaikki puhua ihan kaikki. Se kannattaa miettiä, että katso vähän, että missä seurassa sitä keskustelee. Kuka teillä on vasikka? Meillä ei ole mitään vasikoita. Mut se kannattaa ehkä joskus katsella sinne ravintolankin, että ketä sillä saattaa olla paikalla sillä, kun tuommosia maksuja menee perimään. Siinä ei ollut ketään muuta pihalla silloin, ja jos Demi jollekin poliisille asiasta mainitte, niin se ei varsinaisesti kyllä kuulu meille. Demi teki hyvin selväksi, että hän on osaksi teitä, kun hän ilmeisesti yhtä mitä DEA tästä asiasta. Joo, ei todellakaan ole osa meitä. No vaan teidän VP-muija. Hmm. Ja ei ole osa meitä. Hän pyörittää sillä omaa liiketoimintansa, myös pyörittää omaa liiketoimintaa, jos sitä voi sillä tavalla kutsua. Hän ei puutu meidän asioihin. Myökkä ei puututa juurikaan Temin asioihin, ellei sitä nyt joku tyyli tuolla kidnappaa tai hakkaa tai jotain muuta. Tämmöiset asiat erikseen, mutta jos hän joutuu liiketoimintansa puolesta tekemään jotain satana veroilmoituksia tai poliisille jotakin ilmoituksia, niin siihen myö ei voida mitään sanoa. Se on sama asia, että myökkä ei mennä sinne baariin riehumaan todennakoitten kanssa. Minkä takia hän sitten ottaa meille asian esille, että mitä EA tuosta mahtaa tykätä tuosta pajahommasta, jos ei teillä ole mitään tekemistä keskenään. Joo, meillä ei ole. Siis totta kai meillä on tekemistä. Kyllähän me ollaan paljon tekemisissä. Mutta... Ei, totta kai, mutta mä tarkoitan bisnestekemistä. Jos ei meillä mitään bisnestekemistä. Ei, no, niin. Ei joo. Mitä se sitten sille kuuluu, mitä me tehdään pajallamme? No ei, en minä tiedä. Kysykää sitä hältä itselle, että vähän on paha puhua hänen puolestaan. Selvä. Joo. Niin mulla on heräsi vähän semmoinen kuvitelma, että tässä haluttaa nyt vähän niin kuin ärsyttää meitä, kun minä sanon, että jos joku oikeudettomasti alkaa kiussaamaan jotakin paleton toimijaa tai muuta, niin se on ihan sama, jos siihen Vincentti olisi ihan tavan talleen ja pistäisi palettoon tuon korjaamon pystyyn autopojaan, niin totta kai myökin hänen puoliin jopi, että jos tulisi joku vastaavalla, että sieltä tulee joku
keskimaasta joku tai etelästä joku jengi pyytämään 5 000 viikkovuokraa. Voi helvettiin. Ja insetti sanoi, että siinä ei ollut mitään muuta tarkoitus kuin näpäyttää meitä. Millähän tarkoitus oli tarkoitus näpäyttää meitä? Se pitää ihan tasan tarkkaan paikkaansa. Joo. No mikä siinä oli niinku agendana? Katsoa, miten te reagoitte. Että... Katsotaan. Tuleeko sieltä kytät vai te? Joo. No, ootko tyytyväinen reaktio? En. Mä olisin odottanut teiltä reaktio, enkä kytiltä. Ja mikä sitten, no se kyttäasia keskusteltiin jo. No niin. Ja sitten, mikäs ajatus siinä? Nyt ei ole Mauri itse kertomassa. Te olette kertonut, että te olitte mennyt 2 tai 3 äijällä ihan vaan, että olitteko rehti nyrkkitappelu. Ja Mauri on siihen oman puheessa sanonut, että no antaa tulla sitten, jos siltä tuntuu. Joo, mä annoin Maurille chanssi lyödä takaisin ja mies ei syrjittänyt, että eihän teidän porukasta ole saatana mihinkään. Ja kellään ei ole aseetta niinkään? Ei, kellään ollut aseita. Miten minä jotenkin vähän epäilen tuota? Mä heitin omani koteloon ja sanoin, että otetaan rehti nyrkkitappelu. Okei. Oliko muilla aseet? Ei kellään mitään aseita ollut. Ei ollut esillä siinä vaiheessa. No mitäs Maurin tekisi? Oliko jollakin teistä? Ei kun noista kukaan ei ollut paikalla. Mitäs Maurista teki? Mauri ei pistänyt vastaan. Joo, tuo hakkasit. Sanoin, että anna tulla saatana. No niin, no tuo hakkasit tässä. Mä ajattelin, mikäs vitu saatana apina tommonen, kun ei pistäisi vastaan. Mitäs sitten tapoit? No sen jälkeen... Juu, kaikki ok. Kyllä. Sen jälkeen, kun mies jäi siihen maahan makaamaan, niin ajettiin siihen paletun baarille ja sanottiin, että tuolla sairaalassa on joku mies, joka saattaisi tarvita apua. Ja sen jälkeen? Siitä en tiedä mitään. Tulitte ampumaan meidän kerralla. Mikäs siinä oli sitten tässä ajatuksena? Tultiin pistää pari reikää seinään, kun teistä ei saa mitään irti. Mitäs te haluatte meistä saada irti? Se ei ole muuta teitä niinkään. No esimerkiksi. Se olisi jonkun muun vuoden. Ei mulla. Siis mikä ajatus mulla on? Siis te halusitte... Mä otan nyt vittu se luuri. Te halusitte reaktion, että me ammutaan teitä. Ootas pieni hetki. Vittu. Väärä. Siis me halutaan jotain vittu. Sitten osoitatte, että te olisitte edes jonkinnäköisen niin kuin arvostuksen muoto. Me piestään teidän jätkä. Tai minä piekse. Me tehdään ihan mitä tahansa niin kuin teidän läheisille. Teistä ei saatana, niin kuin, me kuullaan teistä niin kuin poliisien kautta lähinnä. Meidän jätkiä laitetaan saatana kuulusteluihin. Siihen minä en osaa kyllä sanoa, että miksi teidän jätkiä saattaa muuta kuin se, että... Voisitte nyt vittu pikkasen miehistöstä. Se, että siellä sattuu olemaan joku kyttä paikalla, kun te löytätte noita juttuja. Ja sitten, ei siellä yhtään kyttää paikalla. Siksi toiseksi mulla ei ole ollut tällä viikolla. Kun ei ole vasikka siellä porukassa, siellä on yhtään kyttää paikalla. Joo, minä voin pitää, kun olen omista vasikasta, niin kuule, jos siellä semmosia on. Apina. Siinä on yhtään ihmistä saata. Turpa kiinni. Ei vittu, mikä räkäpärsee. Siinä ei ole yhtään ainutta saatana ihmistä pihalla, muuta kuin me. Oliko ikkunat niin auki sisällä? Kattoikko? Ei ollut. Katoikko? Katoi. Monta ikkunaa siellä oli? Monta. Ja kuten minä selitin jo, tämä keskustelu käytiin just äsken. Niin käytiin. Niin. Mutta meillä on edelleen jos, se vasikan nimi saamatta. Jos se Demi on jollekin poliisille mennyt sitä kertomaan sitä asiasta, tai poliisille on tullut sitä asiasta kysymään, niin minä en voi sille asialle yhtään mitään. No pitäisikö... Eikös tää... Kuka sitten se VP on? Saattaa olla, että minä Demiinkin kanssa totta kai keskustelen näistä asioista, mutta se on sitten meidän keskinen keskustelu. Se ei kuulu sitten teille, mitä me keskustellaan. Mutta, mutta se, että tuota saman päivän aikana, odotatteko työ, että jos meitä on se yksi jätkä ja sen lisäksi toinen hereillä tuolla, niin odotatte sitä reaktiota, mitä ei kuulu. Niin te tuutte sitten tunnin kahden sisällä ammuskelemaan tuolle kerrolle. Se on kyllä eilen jo ilmoitettu. Mitä sanoit? Meitä on kaksi herää. Ei ole kyllä sanottu silloin, että
mitä tapahtui. Sanottu. Niin, eilen, oliko se eilen vai toissapäivänä? Ai niin joo, teillä oli ollut joku keskustelu, myö kuulemma myyn vähän haalikoita jollekin. Tämmöstäkin on kuulunut. Joo. Osaatko sehän sanoa se enempää? Mä en osaa tosta puhua enempää. Ei kyllä kannata ihan kaikkea uskoa, mitä kylillä kun puhutta. Mie haluun tietää, kuka se haaliko myyjä on, minäkin voi ostaa. Pari Aleksi myöskin. Aivan kyllä, vittu mitä legenda. Joo, minäkin on kuullut ihan vaikka mitä. Se on sitten vaan eri asia, että osaako niitä juttuja itse yhtään suorattaa. Se on vaan omassa pääkopassa sitten se. Minäkin jos uskon kaikki, mitä mulle tullaan kertomaan, niin voi vittua. Ei me nyt ihan kaikkea kyllä uskota. No se on hyvä, että on jonkinnäköinen filtteri siinä välissä. No meillä on hyvin paljon filtteritä välissä, mutta tuota... Eipä tunnu ole. No. Ja sitten kun ei eilen tullut minun ottaa reaktioon, niin kävittekö sitten tänne hakemassa sitä reaktioon lisää, kun ajatte kerran ohi? No kun teillä on semmoisia hölösuita tuolla maailmalla, että me kuultiin, että te suunnittelette iskua meitä kohdaan, niin mä ajattelin, että me tullaan ensin. Hölösuita? Mm-hmm. Joo, tommosia hölösuita, kun juttelee tuolla ympäri kyliä, että pitäis pistää noi royaltit matalaksi tosta, niin mä ajattelin, että me tullaan ensin. Ei me olla kyllä varsinaista iskua suunniteltu. No. Meillä oli kyllä ihan tarkoitus, että me tullaan keskustelemaan teidän kanssa, mutta sitten kun te tulittekin ja justiinsa se palaverin jälkeen ajatte ohi, niin siinä oli helppo päätös. Muuttui se tilanne. Niin, se muuttui vähän siinä oikeastaan samalla lyömällä. Joo, meille tuli semmoinen palaute, että siellä ollaan kuultu ihan... Sitten kannattaa miettiä, keltä te kuulutaan tuota paskajauhalta aika paljon. Joo. Ottaa selvää itse asioista. Nyt olisi ihan hyvä tässä kohtaa pestä omaan maineensa ja alkaa puhumaan niin kuin ne asiat on. Ei minun maineensa ole mitään pestävä, se on niin paska muutenkin. Selvä. No, oliko se nyt sitten kivaa, kun tuolla vähän luotia vai heltti? En mä tiedä. Ei meistä kellekään käynyt juuri mitään. No se on ainoa hyvä. Vaan, että... Voi. Ainoa vaan, että tykkäsi siitä, että jos lähettäisi kaupoja hommiin, niin olisi ihmisillä noin prätkät mukana, eikä saatana mitään autoja siinä, millä ihmisiä jahdataan. Nyt en muista, mutta käsittääkseni työkin olette jollain autolla. Taisi olla sulttaani violetti ja mikähän oli toinenkin veli, millä työ... Tännän tai sitten pyöripaletus aika ei aktiivisesti. Vittu, mikä... Mutta tuo nyt menee tuommoiseksi pilkun nussimiseksi. Ai. Vittu. Olisiko se sitten ollut joku muu, en tiedä. Joo, ei ollut kyllä ainakaan meidän porukka. Joo, ei ole meidän porukassa ollut sulttaaneita. Mutta violettien autoja kuitenkin. Vai ajelleeko täällä joku porukka? Ei ole yhtään violettia autoa meillä. Kuka täällä ajelee violetelle autolle? No se ei meille kyllä kuulu, että ketkä ajaa millekin värillä autolla. Se olikin kysymys, että onko teillä tietoa, että kuka ajella. No ei ole tietoa. Ei, mutta violettia autoa ei ole kellään meistä. No ne. Mulla oli ja mä myin sen pois. Mutta se on tuolla saatana... Tuohon teidän murheessa, niin semmoinen huoli, että se jos joku puhunut poliisin, niin se on ollut Demi. Ja me emme edelleenkään, me emme myy aseita. Ja mikähän se oli se kolmas? Minä voin ihan valaista teitä. Ja sitten voin järjestää sulle ja Maurille sen rehti 1v1 sen nyrkkitoppelun. Baari on lähtisi tuolta Keskimaalta. Ootko tietoinen? Mikä? Tuo baaritoiminta on lähtöisin Keskimaalta. Ootko tietoinen? Joo, kyllä olen. Siis toi teidän majuita? Se on vaihtanut jo aika monta kertaa rakennuksien myötä jo nimen. Se on ihan puhas niin sanottu firma, kuka sitä pyörittää. Sitä on pyörittänyt parikin muijaa. Ja kaikki mitä on, mikä syyllistyy rikokseen, se on minun laskujen mukaan 4 kertaa ryöstetty. Sieltä on käyty
riehumassa ihan tollaan paituvein. Mä menen kohta vittu ampumaan ne kaikki. Minä tiedän henkilökohtaisesti, että kaikki ne tiedot on päätynyt tieto virkavallan tietoon, koska se on puhdas toiminen firma. Siellä ei niin sanotusti tuommoista vitu ryöstöpelleilyä paljon katella. Meitä on muutama siellä ainoastaan töissä, mutta meidän työntekijät ei ole osallistunut siihen millään lailla jo keskimaan aikana, että sieltä on jaettu mitään tietoa keskenään. Jos me ollaan liitytty jollakin lailla niihin tietoihin, niitä ei ole sieltä lähtenyt ulos. Uskoksi sä tota nyt itse? Ja sama pätee edelleenkin päti Salunen aikaa ja tulee pätemään myöskin tota nykyistä rakennusta. Siinä on väliseinä, se on baari. Baari saa toimia, myö käydään siellä ainoastaan asiakkaana. Silloin kun myö ollaan siellä töissä, myö ei käytetä liiviä, myö ollaan työntekijöitä. Niin, ja oletko sä se varapresidentti? No, varmaan olet osaat lukea. Niin, tuota. Tässä vähän neuvonpito kesken. Joo. No niin, moi. Joo. Niin. Luuletko, että mä ostan tommosta paskaa yhtään, koska sun ei tarvi sitä. Ei, sitä pitää kuitenkin sun huijas. Sun ei tarvi. Kyllä pitää. Kyllä nyt saa puhelin. Se saa pitää ihan rehellistä firmaa. Se myö ei liitytä siihen millään lailla. Meillä on muutama siellä töissä. Ja jos baariin kohdistuu jonkin sortin rikollisuutta, niin minä tiedän, että ne tiedot menee kyllä niin kuin virkavallalle. Vaikka myökin ollaan siellä ollut osallisena. Niin, eli teistä porukka on kuitenkin siellä töissä, eli te olette sotkeentunut siihen. Se tarkoittaa juuri sitä. Jos te haluaisitte pitää se ihan niin sanotusti puhtaana paikkana, niin teistä kukaan ei saatana kävisi siellä kuin viikonloppuisin kaljalla. Demi haluaa pitää sen puhtaan. Siinä ei ole puhuta meillä päätävällä. Se ei ole meidän päätettävissä oleva asia. Se asia on lähtenyt jo keskimaan ajalta liikenteeseen. Se on puhdas tänä päivänä, se on puhdas ollut niin kauan kuin siitä on. Demi ei ole kieltänyt työntekijöiltä ensinnäkään mitään, että jos haluaa joskus vähän käydä tuolla jotain vapaa-ajalla touhuamassa, niin sen kun tekee, mutta baarissa niitä ei tehdä. Joo, mutta Demi tietää nämä asiat, niin jos se haluaa tosiaan pitää sen sellaisena puhdasmaineisena ja ilman kontakteja, niin se potkisi teistä jokaisen vittuun siitä töistä ja palkkaisi sinne ihmisiä, jotka ei ole missään sidoksissa teihin. Mä en osta tuota paskaa, en yhtään. Niinpä se on varmaan ruvennut vähän niin kuin tekemäänkin. Se paska on jossain muualla, täytyy sanoa. Eikä sillä nyt oikeastaan ole mitään merkitystä, että ostatko sinä vaikka etkö osta. Nimenomaan. Joo. Se on sitten teidän, niin kuin, kuulee sen on oikeastaan ihan sama. Jos se teetä niin paljon ressa, niin älkää käykö siellä, älkää olla kopissa tekemisissä sen puolen kanssa. Se on juuri näin. Se ei ole meiltä millään tavalla pois. Enkä usko, että on ihan hirveästi teiltäkään poikkea, jos teette sillä asioita on millään tavalla tekemisissä. Se ei ole Demiltä pois, vaikka työtte siellä käyvinä. Mut se on jotenkin minusta kuulostaa, että se on vähän hankala niinku, en tiedä onko se, miten se autupojan homma, onko se Vincentin oma bisnes vai onko se teidän kerhon bisnes vai mikä juttu. Mutta jotenkin kuulostaa siltä, että voi olla vähän niin kuin hankalaa tai vaikea laskeutuminen paleettoon, jos heti menee naapurin kanssa sukset ristiin, vaikka se enkä tarkoita sitä, että se tarkoittaa, että ammuskelluu. Mutta se, että ei voi niin kuin tavallaan ostaa toinen toisilta edes palveluita, niin voi olla, että on vähän hankala olla. Mutta mulle se on oikeastaan ihan sama, että miten työ teette. Minä Vincentille sanon, että olisi ihan kiva tehdä bisnestä hänenkin kanssaan sitten sopia, mutta tämä nyt ei oikein hyvältä näytä tälle. Niin se on mullekin, sehän saat hoitaa tuon Vincentin kanssa ja kahdesta. Niin. Mikähän se kortti on mennyt jo. Joo, miten niin? No en tiedä, pallo kyllä nyt oikeastaan minun puolesta vähän niin kuin, että minä ootan Vincentiltä sitä soittua. Minä en enää jaksa tätä asiaa niin kuin
Vincentin kanssa selvittää, koska sitä tuntuu tulevan sen verran paskaa aina, mitä siellä keskustellaan. Niin. Ensin ollaan kavereita ja sitten yhtäkkiä aletaan kihasta Mariittaa. Ja täytyy sanoa, että jos noi on teidän periaatteet aikaisemmille tapahtuneille, niin aika löyhät portit on ja oma ajatukseni on kyllä niinku koko teidän poppoosta, että teidän sanojen mukaan olette kaikki tiedot ja muut saanut jostain muualta. Joku muu on teille sanonut sitä sun tätä meistä. No, täytyy kyllä sanoa, että melkoisia koiria olette sitten tulossa. Teille minkäänlaista filtteriä asioiden suhteen, jos joku teille tulee randomina sanomaan jotain muuta, niin työ niinku syöttä sen kaiken paska heti niinku kerralla. Se on minun näkökulma, minun henkilökohtainen näkökulma kyllä niinku tällä hetkellä teistä. Mielipide huomioitu. Kyllä. Säkin puhua vielä. Se, että te väitätte, että me ollaan myyty haulikoita 4 päivää kaupungissa asuvalle henkilölle. Mä vedän tän kypärän pantiksi siitä, että mikä on helvetin rakas. Niin vedän pantiksi siitä, että mä tiedän meidän porukka, meillä ei kenelläkään ollut haulikkoa. Ei pitkää haulikkoa, ei katkaistua haulikkoa. Se on aivan mahdoton ajatus, että semmosia lähtee meidän porukalta tällä hetkellä liikenteessä. Mä tiedän ihan tasan tarkkaan. Se, että Selta. Teille syötetään tuommoista paskaa ja te uskotte sen ihan niinku tollain niinku sormia napsauttamalla, niin aika löyhät tortit. Tämäkin huomioitu, kiitos. Mulla on yksi kysymys. Kysy pois. Miksi te haluaisitte tavata? Ja miksi me haluttiin tavata? Niin. Ihan, että päästäis kerrankin keskusteluyhteyteen. Miksi et sä ottanut aikaisemmin? Ei ollut numeroa. Mä koitin saada, mutta se numero just sitä en tiedä, mutta just ennen kuin mä soitin saatana vartti ennen kuin te hyökkäsitte meidän jätkän kimppuun, että nyt mä tarvitsen ton Dean Pressan numerot päästäisiin juttelemaan, niin sitten lähditte 5 minuuttia, ei kun vittu vartti sen jälkeen hyökkää meidän jätkän kimppuun. Mä sanoin, että jaa, tää on sitten viu. Ei tarvita, mutta sitten sen jälkeen ei löydetty miestä mistään ja sitten mä sanoin, että joo, ei mitään, kaivetaan uudestaan se Pressan numero, josta nyt lähdetään juttelemaan, että mikä homma. Varmaan se homma, kun kävit ampuu paljetussa. Joo, anteeksi. Muotoilin lauseen väärin. Huomautko muuten niin, sen, että tässä kun keskustellaan, niin te ette tiedä mistään mitään, tai ette halua kertoa, ja meidän pitäisi tietää kaikki, tai selvittää kaikki, tai kertoa teille. Me haluttaisiin sanoa sitä teidän vasikkaa, ei me muuta tarvitse. Se, että ei me haluta mitään muuta kuin se saatana, joka meni poliisille puhumaan. Johan se selvisi, että kuka sillä mahdollisesti on puhunut poliisille. Tiedätkö, mikä mä haluan tähän? No? Se, joka sanoo, että me myy aseita, niin te tuotta sen tähän eteen. Me katsotaan, pitääkö paikkaa sen henkilöä. Se tieto ei ole mennyt poliiseille. No, sillä nyt ei ole. Se on ihan sama, se pyörii täällä näin, mutta se ei ole mennyt pytiin. Meidän jätkä kävi ton takia poliisikuulusteluissa. Joo, se nyt onkin iso paha. Teistä ei ole kukaan käynyt sen takia poliisikuulusteluissa. Voitte käydä poliisille sanomassa, että me välitetään aseita. Eli käydään poliisikuulusteluissa, jos se tuottaa teille hyvän viin. Mutta periaate on se, kato, niin kuin sä varmaan itse tiedät, että kytille ei puhuta, ei yhtään vittu mistään. Ja silti teidän kerhotilan vierestä, teidän baaristanne lähtee tieto.
Ei oo meidän pari. Se on tiinapojalla. Ei ole edelleenkään meidän pari. No. Perskeli. Anna Miika Touko siltä tullut jotta osinkoja sitten, saatana. Jos me ei oo kerta pari, niin omista. Vittu teistä joka toinen on siellä töissä. On se nyt teidän pari. Ja se ei on sun kaksi. Nainen kaksi omistaa henkilö. Siellä on pari henkilöä ollut töissä ja ne on ollut siellä töissä ennen kuin ne oli edes kerhossa. Tämä voi olla liian iso asia teille. Kuitenkin se kautta ihan sama mulle, miten rahan pesette. Kato taas vääriä, taas katsotaan mitään tietoa. Ei, ei minkäänlaista. Aivan, niin nimenomaan pelkkää oletusta, paskaa oletusta. Me voidaan tässä jauhoa tätä. Mutta tiedä tosiasia. Mutta me voidaan jauhoa tätä paskaa tässä vaikka koko loppuyö. No, tämä ei ole täytetty tähän. Niin. Mä voin huomenna seistä siellä baarin diskin takana. Mä oon ilman liivää. Mä voin sulle tarjota kaljan, mutta jos nämä tilanne elää tätä mukaan, niin baari ulkopuolella kun mä oon, niin mä en vastaa itsestäni. Tähän minä tuli tulossakin, että no mites tässä nyt joku jatkossa pitäisi meidän eleillä kerhojen kesken? No siihen mä nyt en osaa vastata, kun niin mä olen tässä nyt lähinnä tämmösenä. Tai odotas, pieni hetki, kohta osa. Hei, Vinski. Escordius. Täällä nyt että EDA-presidentti. Ootas. Anteeksi, mikä sun nimi oli? Lexa. Puhelimen menetin. Lexa. Niin, tämä Lexa kyselee, että miten meidän nyt tästä lähin pitäisi elellä toistemme kesken. Mä en osaa kysymykseen vastata. Onks Vinski teidän pressa? Se pöörää minulle. Asiakunnus. No, Vinski sanoi, että kun toimitatte meille sen vasikan, niin kaikki on ok. Oi jumalauta. Se vasikka riittää. Muuten meidän yhteisöllä tulee olemaan helvetin vaikeaa. Miten minä saan nyt niin iskostuttua teidän päähän se sen, että tuo letti se niin tiukalla tuolla pään päällä, että ne on liian vaikeita asioita heille. Se, että jos Demi on sen poliisille ilmoittanut. En tiedä onko. Tai minä uskoisin, että Demi on sen poliisille ilmoittanut. Niin siinä on teille vastaus tähän kysymykseen. Ja se ei ole minun mielestä pasikointi, jos hän pyörittää vittu firmaa ja tekee omaa duunia. Joo, minun mielestä ei ehkä välttämättä kannattaisi hänen poliisille huuella asioita tai kertoa, mutta se on ilmeisesti, mitä minä olen ymmärtänyt, se on vähän semmoinen niin kuin puolipakko, jos se meinaa sitten baaria kauankin pitää pystyssä. Korjatkaa, jos on väärässä, mutta mulla on vähän semmoinen kuvio, että se niin kuin käsittääkseni, että se ei niin kuin ilolla sitä tee. Ja se, niin, ja tämä, mikä meikilästä ei oikein niin kuin ainakaan niin kuin missä hälytyskellojen pitäisi ihan vituvoimakkaasti soijen, niin se, että mennä kertomaan ulkopuoliselle jotain asioita, ei helvetissä. Mäkään en tulisi kertomaan missään vaiheessa, vaikka olisi kuinka helvetin hyvää tuttu, mä en menisi kertomaan mistään vitun tommosista. Ainoastaan nää kolme kaksi mun vierellä tietää tiettyjä asioita, mitkä liittyy meikäläiseen, mitä mä teen, mistä mä meen, mutta edes Demikään ei tii. Paradio hiljaisuus, kiitos. Tässä on jo. Mä en ymmärrä tommoista ajattelumaailmaa, että jos tuotte halutaan joku asia pitää salassa, mikä ei liity kestä niin sanottua päivänvaloa, niin se mennään laulamaan henkilökohtaisesti itse sitten jollekin niin sanotulle ulkopuoliselle firmalle, mikä sen saattaa jakaa sitten eteenpäin. Olisi sitten Demi tai joku baarin oleva asiakas. Mistäs vitusta myöskin tiedetään. Mutta lähtökohtaisesti en jumalauta ymmärrä se, että jos joku asia pitäisi pitää salassa tai mahdollisesti muitten tietämättä, niin kuin mainitsin sanan poliisi, niin ei tommosia asioita vaan lauleta eteenpäin. Toto. Jos ei sulla luottoa mihinkään. Tämä ei todellakaan lauleta eteenpäin. Nimenomaan. Se on sen kertojan nimenomaan syy, kuka se on laulanut. Koska se ei ole osannut pitää sitä leipälappiansa kiinni väärässä kohtaa.
Saanko antaa hyvää esimerkin tästä? Tiedätte varmaan se pulleen kaveri, kuka on sinä, mikä se tässä jengi nimi on, kyllä vihreitä päälle ja pitää majassa keskimassa. No joku, se joku... Mikä se on? Mites kun me oltiin tuolla Pahamalla ja sinne tuli sitten ryöstäjiä ja siellä oltiin händyt käytössä koko klubiin ja... se tuli ryöstäjiä ja henkilökunta sitten, kun sen jälkeen tuli poliisit ja henkilökunta antoi siltä sitten tietoja poliisille. Ootteko te nyt käynyt sitten tämän TMDn kanssa juttelemassa tästä, kun nehän, sehän omistaa, se, omistaa vielä se ilmeisesti tämä pullukka se baari? Mä en tiedä, koska mä en ole asiassa osallisen. Aivan. Se vittuka kiinnostaa. Aivan. Tässäpä se justi se onkin. Ja se sanoi, keskusteltiin vielä tästä tämän vittukoinen Esa Putkila. Esan kanssa juteltiin, sanoi, että hän pitää sen firman ihan erillään tästä. Kyllä. Hänen NS-rikollistoiminnastaan. Ja minä en omista sitä ravintolaa, minä en saa sitä penjeniä, vaikka sitten mä ravintola tienas sieltä 100 000 päivää. Niin, mutta katsos, kun nyt tässä on nyt se juttu, että teidän kerhon varapressan nainen omistaa sen baarin. Pitäisikö minun sanoa silleen, että ero on muistossa? Niin, ja hän saa pyörittää ravintolaa ihan niinku mitenkä paremmaksi tykkää. Minä ymmärtäisin, jos olisi tykkää. Hän ei tiedä meidän asioita, ja meitä ei kiinnosta baari asiat sen koomin, jos ei sillä erikseen olla töissä. Onko sä Jack naimisissa sen naisen kanssa? En ole. Joo. No mites mä tämän asian nyt muotoilisin? Tää on meidän entinen memberi. Teitä on siellä hyvin monta toisellainen töissä. Mä itse asiassa sen tiiä viime aikaisen, ketä sinne baarille on tullut. Mä en nyt tehnyt herran tähän varmaan kohta 4 viikkoa ensimmäistäkään vuoroa sitten baarissa. Joo. Ja nyt se tuli sinne teidän kerrotilan naapurin toimitteloihin se koko baari. No, se oli aiemmin erillään se, jolloin se oli hyvin paljon helpompi erottaa niin kuin teistä, teidän porukasta. Nyt teillä on seinä välissä. Ja siinä seinässä on ovi. Joka on lukossa ja baarin työntekijöillä ei ole avainta siihen välioveen, ainoastaan meillä. Jack, älä viitti. Mitä vittua? Siis toi on nyt ihan hirveetä paskaa, koska se on teidän baari. Ei ole. Ei todellakaan ole. Sit se ei todellakaan olisi tolla nimellä. Se ei olisi tolla nimellä, ei olisi vitussakaan toi baari, jos se olisi meidän baari. Ei, mutta te hoidatte sen asioita ihan varmasti. Mä olen kuullut, kun Sä olet kuullut. Mistä vitusta sä oot kuullut? Mitä? Vittu sä oot naurettava äijä. Antakaa, mä nyt pidän sanoa. Mikä sun nimi muuten oli tossa? Michael Luthor. No Vesa Luthor, joo. No tuohon välisenä homma, niin elää saatana, me ei annakaan ikinä mihinkään kauppakeskukseen käymään. Ei saatana. Ja sitten toinen juttu, niin mikä se oli se? Mistä te äsken tappanitte? Ei Vinski, ootas hetki. Niin elää perkele, ei annakaan mihinkään kauppakeskukseen. Eikö sillä monella firmalla samoja seiniä ihan vitusti? Juuri näin. Myö ei sitä pyörimy olla millään tavalla mukana. Se, jos se on kuullut jostain, niin tässä tullaan taas tähän kuulemiseen, että myö pyöritette jollain. Hankkisit saatana faktat ennen kuin tuut perkele lässyttää paskaa. Niin siis mä en päässyt sanoa lausettani loppuun, että mä olen kuullut, kun Demi on sanonut teidän jätkelle, että käy hakkeen mulle toi toimitus. Niin se kertoo mulle aika paljon. Niin se on ollut töissä silloin siellä todennäköisesti. Niin, eli se on teidän jätkä ollut siellä töissä. Kuten minä sanon, ja niin se on sun, ja se on sun joku avovaimo, jos asut sen kassamassa, niin se on silloin, te olette silloin sama baari. Ei olla. Me nähdään se juuri sillä tavalla. Se on teidän näkemys, jos pesisit silmät ja ensinnäkin pesisit korvassa. Tuo kuulostaa ihan saatanaa Suomen KRP:n toiminnalta, että kun äijä on töissä jossain ja muija on töissä pizzeriassa, niin saatana Hells Angels pyörittää pizzeriaa. No niinhän se juuri on, kai se vittu itse ymmärrät. Ai. Se on juuri näin. Pitää ensi kerralla jutella jätkien kanssa, että saisiko alaikupuokia, kun tulee käy joonuori jatke tähän tästä taas eteen. Kuka me? Hommi ja Aatu. Ei voi Eetu. Voidaan. Aatu, ei. Joo. Tässä on
yksi asia, mistä me voidaan olla kyllä samaa mieltä, että ollaan eri mieltä siitä, että... Tuossa on toi... Turpokin. ...käsityksemme tuosta... Anteeksi. ...baariomistussuhteesta. No, olokka sitä, mitä mieltä nyt on ollut. Mut siitä voidaan olla samaa mieltä, että ollaan eri mieltä. Joo, kyllä. Kyllä. Mikäs se oli se Vinski, se homma, mistä sä sanoit äsken? Joo. Selvä. Mossa tuolla katolla vai mikä vittys poliisi? Joo. No meillä ei ihan hirveesti sit ole näitä tässä keskusteltavaa. Mutta ollaanpa nyt nähty ainakin toistemme naamat. Ei tää nyt kauhean hedelmällistä ollut, mutta... Ei noilla korteilla. Olkoon nyt näillä. Me lähdetään helvettiin. Vai onko pressalla vielä sanottava? Niin. Vieläkö me pystytään poliisit ja kadut sekaisin, että roskittaako me tulla toisiamme vai viettääkö muuten vaan etäisyyttä pikkusen? No, se on teidän valintanne, että sitten kun me saadaan se vasikka tähän, niin no. Haltuumme, niin sitten... Sen sinä sitten saat, saatte olla rauhassa. Saat kuule usko sen, että sitä vasikkaa ei löydy kuule yhtä pistettä. Se vasikka on sulle jo kerrottu monta kertaa, mutta kun sinä et sitä usko. No. Tämä selvä. Että jos se Demi on se poliisille mennyt kertomaan, niin se ei taas se asia mulle kuu. Asia selvä. Tervetuloa repimään tuon prosenttimerkin irki, jos uskallat. Vittu sulla katkuu pääsee jälkeen. Selvä. Ollaan yhteyksissä. Juhu. Annetaanko henki? Ei. Lähtevät. Nössö! Tulepa. Vittu, samalla mitalla takaisin, saatana. Henkistä mennä sinä ampua niitä vai? No, vähän niin kuin teki mieli. Saako ampua? Ei, elää vittu ampu täällä. Mukana! Eikö tänne nämä pillantuu täällä? Me joku täällä oksena. Sitten kun saa puhua, niin voin kertoa. Joo, nyt sopii puhua kyllä. No niin, anna tulla. Tää helppi. Ei oo. Täällä vankilassa Jenniferin kanssa ollaan ja tossa on toi Royal Reaperin yksi runkkari, mikä on ilmeisesti hoidettu. Mikä ammuttiin varmaan sinne ylä... No. Hakattiin se jo kerran paskaksi tossa ja tota... En pidä tänne. Rupesin kyselemään siltä, että mikä homma, miksi tulitte sinne baarille. Niin se sanoo, että tota... Oli kuullut, että me ollaan hyökkäämässä heidänkin. Joo, tää voi kuulla tietysti tästä. Antakaa.